tervetuloa Speakersforumin ja Eventforumin yhteisiin toimitiloihin Espooseen. Täältä käsin hoidamme vuositasolla yli 1300 puhuja- ja valmennustoimeksiantoa sekä koordinoimme yli 70 yritystapahtumaa 30 hengen voimalla. Pyrimme toimimaan myös paikallisesti. Meillä on toimipisteet Tampereella ja Oulussa, mutta tänään siis täällä Espoossa. Me tiedämme, miten vaikea on tänä päivänä saada asiakkaat liikkeelle. Tilaisuudet pitää tehdä oman liiketoiminnan näköisiksi, kuitenkin asiakkaan intressejä unohtamatta. Käyttämällä meitä tulet huomaamaan, miten tilaisuudet vaan paranee. Hyvin sanottu. Maistuusko kahvi? Ei kiitos. Mulla on jotain GT. Ja syy siihen, että Juhanilla on jo GT, on se, että valmistelemme para-aikaa meidän tupantuliaisia 8.5. Laita se muuten kalenteriin, sillä sinut on kutsuttu. Luvassa on puheenvuoroja, viihdettä, musiikkiesityksiä, ruokaa, juomaa, mutta ennen kaikkea repäisevä perjantai täällä meidän kanssa Espoossa. Eli ilmoittaudu heti mukaan. Nähdään meillä 8.5. kello 14.30 alkaen. Juuri näin.